Nyt on meinaan niin hieno hattu, että pitää ottaa vähän selfieitä. Mutta mitenköhän paljon bittejä pitäisi olla selfiessä? Ja selfien yhteys bitteihin tulee siitä, että valokuvat on pohjimmiltaan numeroita. Esimerkiksi tämä valokuva tässä, niin ensinnäkin se jakautuu kolmeen värikanavaan. Ne on punainen värikanava, vihreä värikanava ja sininen värikanava. Ja nyt jos sukeltaa vähän syvemmälle sinne kuvaan, otetaan sieltä tuommoinen osakuva ja siitä osa. Ja mennään vielä syvemmälle. Nyt näettekin, että tässä tulee näkyviin kuva-alkioita, eli pikseleitä, jotka on neliön muotoisia yhtenäisiä värialueita. Mennään vielä syvemmälle, että saadaan tämmöinen 4x4 pikselin ruudukko ja jaetaan se värikanaviin. Ja nyt nähdään, että kukin värikanava on oikeastaan vaan tuommoinen ruudukko numeroita. Katsotaanpa tarkemmin näitä numeroita, mitä täällä esiintyy. Esimerkiksi tämä pikseli tässä. Ja sen sininen värikomponentti näyttäisi olevan 0. Eli tuossa pikselissä ei ole sinistä yhtään. Ja sitten taas tämä pikseli tässä, siinä taas näyttäisi olevan hyvinkin paljon sinistä. Ja kun otetaan tätä numeroa, niin nähdään, että siellä on 255, joka onkin suurin mahdollinen luku. Eli tässä on niin paljon sinistä kuin ikinä voi olla. Mutta miksi juuri 255 on se suurin mahdollinen pikseliarvo? Tässä on kysymys semmoisesta asiasta kuin bittisyvyys, koska tietokoneet esittää numerot nollina ja ykkösinä. Ja nyt jos meillä olisi niin kuin yksi bittinen esitysmuoto numeroille, niin siinä voi olla pelkästään 0 tai 1, mikä sitten harmaa sävynä tarkoittaa pelkästään mustaa tai valkoista. Sitten jos otetaan käyttöön 2 bittiä, niin silloin tulee mahdolliseksi käyttää peräti 4 värisävyä, eli niin kuin musta ja valkoinen, ja sitten on vaaleanharmaa ja tummanharmaa, koska 2 bitillä pystyy esittämään ainoastaan 4 erilaista numeroa. Jos otetaan 3 bittiä, niin esitettävien numeroiden ja myöskin siis esitettävien harmaasävyjen määrä kasvaa 8. Ja sitten taas tämä 8-bittinen on hyvin tyypillinen, mitä esimerkiksi niin kuin JPEG-kuvissa käytetään. Ja siinä tulee nimenomaan 256, eli 2^8 mahdollista harmaa sävyä. Ja sen takia se numero 255 tulee esiin, koska numerointi lähtee 0 liikkeelle, ja niinpä se jää yhtä vaille tuota 256, joka olisi 2^8. Tässä vähän toisella tavalla esitettynä erilaiset bittimäärät niin kuin 1-bittisestä 8-bittiseen. Ja tässä nyt näkyy tuo bittisyyden vaikutus. Tässä nyt on tämmöinen harmaa sävy selfie 8 bitillä. Jos vähennetään 3 bittiin, se näyttää tältä. 2-bittisenä se onkin tämmöinen. Ja sitten 1-bittisenä meillä onkin käytössä ainoastaan musta ja valkoinen. Niin tulee tämmöinen aika graafinen vaikutelma. Ja sitten taas värikuville, jos tehdään nämä samat bittisyysoperaatiot kullekin värikanavalle erikseen, niin nähdään, että tässä nyt on tavallinen 8-bittinen värikuva. Tässä on 3-bittinen. Näette, että jo toi väripaletti aika paljon tulee vaatimattomammaksi. Sitten on 2-bittinen ja tässä on lopulta tämä 1-bittinen vaihtoehto. Ei tämä 1-bittiä kyllä riitä mihinkään. Kyllä 8-bittiä. 8-bitillä rupeaa lähteä.